ne käännetään kiperät käännykset. Päätetään tärkeät päätökset. Säädetään säädöt ja säädökset. Kahvipäissä, koveini värillissä. Äijät on tupakkipäissä. Se on douppausta päivästä päivään. Kahvipäissä, koveini värillissä. Tone on tupakkipäissä. Tätä maailmaa pyörittää kaffi. Se on kaffin polkema tahti. Ja sen kädessä kulkee tupakki. Niihin perustuu mammona mahti. Ja se on douppausta päivästä päivään. Ämmät tupakilla viilentää päivää. Douppausta päivästä päivään. Kaffin voimalla tekevät töitä. Virkailijat sekä vartijat, ne on ne bisnesmiehet ja ne bolliisit. Ne on ne poliitikot ja ne kriitikot, ne on ne kaiken maailman säätäjät. Kaikki kahvipäissään, koveini tärinöissään. Äijät on tupakkipäissään, se on douppausta päivästä päivään. Kahvipäissään, koveini värinöissään. Done on tupakkipäissään. Se on douppausta päivästä päivään. Kova tahti on oravan pyörässä. Eikä töistä sovi olla myöhässä. Siksi se on 3 kuppia aamulla. Kun ne lähtee ajamaan autolla. Joo, se on 3 kuppia lounaalla. Eikä ehdi ees syömään kunnolla. 2 kuppia päivän kuluessa. Kun on pakko pysyä skarppina duunissa. Ja sit kun kello jo raksuttaa ylitöitä. Mikä pitää ihmisen hereillä? Niin ne jaksetaan pahtaa päivät ja yöt. Niin ne hoidetaan hommat ja tyhmätkin työt. Kahvipäissään, koveini värinöissään. Ämmät on tupakkipäissään. Shaman on douppausta päivästä päivään. Нам по быстрому каким то армию кормят. И бэль кожу рубят. Вот он тупаккипäissään. Se on douppausta päivästä päivään. Mutta kahvipuska, se ei kasva Suomessa. Se tulee maailman toiselta puolelta. Ja siksi se tuntuukin vähän oudolta. Et se on meidän kansallishuumetta. Suomi potee kahvikuumetta. Se on kahvipäissään, koveini värinöissään. Kaikki ne on tupakkipäissään. No tätä maailmaa pyörittää kaffi, ja se on kaffin polkema tahti. Ja sen rinnalla kulkee tupakki, niin perustuu mammona mahti. Ja se on douppausta päivästä päivään. Äijät tupakilla viilentää päitään. Douppausta päivästä päivään. Kaffin voimalla tekevät töitään. Viihdyttäjät sekä vartijat. Ne on ne juoksupojat ja ne johtajat. Ne on ne myyjät, ne on ne ostajat. Ne on ne sihteerit ja ne siivoojat. Ne on ne taksikuskit ja ne tohtorit. Ne on ne paskakuskit ja ne pastorit. Ne on ne kokkaajat, ne on ne koodaajat. Ne on ne tuottajat ja ne toimittajat. Douppausta päivästä päivään. Douppausta päivästä päivään. Douppausta päivästä päivään.